Lämpimästi tervetuloa laulamaan yhdessä Suvi Virta. Minä olen Kirsi-Maria Koski ja tuolla taustallani näkyy kaunis Espoon tuomiokirkko. Tänä vuonna emme pääse kirkkoon isolla porukalla laulamaan yhdessä, mutta mahtavaa, että olet tullut sinne ruudun toiselle puolelle ja voimme näin laulaa sitä yhdessä. Suvivirsi tuo itselleni mieleen koulun kevätjuhlat, jännityksen todistuksesta ja toisaalta odotuksen tulevasta kesälomasta. Viikon päästä jälleen ympäri Suomen koululaiset laulavat Suvi Virta ja näin aloittavat kesälomansa. Suvi Virsi on siis ihan varma kesän merkki. Suvi Viren kirjoittamisen aikaan 1600-luvun lopulla kesän tulolla oli aivan erityinen merkityksensä. Tuolloin Eurooppaa koetteli poikkeuksellisen kylmä sääjakso. Yöpakkaset ja toisaalta runsaat sateet tappoivat viljaa ja sen vuoksi Eurooppaa kohtasi suuri nälänhätä. Arvioidaan, että Suomessakin noin kolmasosa ihmisistä menehtyi tuon nälänhädän seurauksena. Suvi Viressä soi kiitos toivosta, jonka kevät tuo mukanaan. Luonnon herääminen on samalla lupaus elämän jatkumisesta. Meille nykyään ihmisille, jotka elämme yltäkylläisyyden keskellä, nälänhätä voi tuntua vieraalta. Mutta huoli tästä päivästä ja toisaalta toivo paremmasta huomisesta puhuttelee meitä yhtä lailla tämän korona-ajan keskellä. Sen vuoksi Suvivirsikin on saanut uuden 7. säkeistönsä. Siinä muistutetaan, että poikkeusaikojenkin keskellä elämän varjot eivät koskaan voi voittaa valoa. Vielä ennen kuin aloitamme, muistutan, että tapahtumamme saattaa olla verkkohäirinnän kohteena. Tämän vuoksi älä klikkaa mitään linkkiä, mikä sivustolle ilmestyisi. Tapahtuma on ilmainen, emmekä myöskään kerää rahaa sen yhteydessä, joten älä myöskään lahjoita rahaa, jos sinulta sellaista pyydettäisiin. Mutta nyt itse asiaan. Suvi Viren myötä haluan toivottaa sinulle oikein ihanaa kesää. Linnut laulujansa visertää kaunisti. Myös eikö Herran kansa luojansa kiittäisi? Mun sieluni sä liitä myös äänes thank you.
Kristasi sulle, sälil ja saru.